No niin, tervet taas kaikille, se on Lakko täällä ja toivottavasti että säikähtänyt tuossa alussa, koska mä huusin tuohon, ei se mitään, meikäläinen into on täynnä, nestettä tasapainot hoidettu kuntoon, uusi viikko, uudet kujat, viikko 12, Suomen community, Finn on yksi, meillä on 10 tänä, peli on MV3, ase MSR, ja Finn on yksi taitaa harrastaa vähän nopeata skopausta, jos tiedätte mitä tarkoitan, ja jos sormia apuna käyttäen, niin tuossa lasken, että 5 tappaa MSRllä ja siitä trovinaafi loppuun. Ja tuollaisella mahtavalla kirjalla lähti tämäkin viikko käyntiin, mutta siellä 9, mille Finn on yksi ei pärjännyt, on X-Hemku. Jaha, ja taas taitaa olla pausenappula jäänyt vähäksi aikaa päälle, mutta ei se mitään, hypätään ikkunan läpi ja sitä yritetään skopata tuo ensimmäinen jätkä. Ja niin siinä kävi, että se saatiin, sitten hypätään ilmaan, pyöritään 360 ja nouskopee. Ja sitten ei muuta kuin seuraavaan klippiin, numero 8. Meitä löytyy hengähdystauko. Stan MR, joka terminaalissa parretilla tollaisella syksyllisellä kamolla pistää menemään ja ampuu yhden luodin huvikseen sinne käytävän päähän, mutta sieltä otetaan sitten 1-2. Mutta ei sitä kolmatta tullutkaan, että käännetään nopeasti, ihan kuin Slendermani olisi ollut takana, mutta sieltä otetaan sitten 3 ja 4 jätkä, sieltä otetaan 5 jätkä, 6. Ja jatketaan skopettamista sinne käytävän päähän, sieltä napataan 7 ja 8 jätkä, hieno 5 jätkä fiidi, siinä hieno lataus. Aivan kuin elokuvissa tommonen slow motion lataus ja katsotaan, että huhu, menepäs sinne lippaaseen tavaraa. Mutta siellä 7, jolle Stan MRkään ei pärjännyt, meillä ylpeänä seisoo Mekote 1, jolla varmasti seisoo jokin muukin tämän klipin jälkeen, koska hän pelaa MV2:sta. Ja jos oikein muista, niin mä pitää siellä hairaisi ja nyt tuollaisella 50 kaliberisella parretilla räiskitään sinne. Tai ei oikeastaan räiskitä vaan, mutta yksi luoti ja siitä tulee 3 tappoa. Ja sieltä sitten otetaan se 4 sieno. Aivan mahtava quadfeed, missä oli trifle mukana. Ja sitten siellä joku vihukin, että perkele pojat, kattokas meikäkin vetää klippiä. Mutta vetää vaan sitä Alpro, eli 2 headshotia yhdellä luodilla, en tiedä millä sniperilla veti. Mutta Nekote kattoi vaan, että pits please. Mutta sieltä numero 6 ruotsin kielellä sex. Kyllä. Tiedätte mitä tarkoitan. No ai Maddy. Pelinä jälleen kerran MV3 ja nyt mennään taas MSR:n kanssa underground, siitä otetaan 1 jätkä. Ja sitten Maddy ampukin yhden luodin ohi, kun ajattelee, että ei tässä perkele mitään kaikkia luoteja tarvita. Siitä lähti jo muutama ja kuma, mutta sitten kulukin vaan kidin ja kyllä se oli flashbangi tai stuni ihan sama mitä siitä tuli, mutta Maddy heittää sitä vielä yhden jätkä ja hieno 5 jätkä fiidi. Ja sitten mennään jälleen kerran eteenpäin siellä 5, mistä meitä löytyy mies joka ei naisia kaihda, Taurianen 1. Ja hänkin taitaa harrastaa tätä nopeata skopasta, eli quickscopasta englanniksi. Ja pelinä jälleen kerran MV3 ja mappina terminaali, koska serverit olivat sitä mieltä, että hei Taurianen 1, säämet tonne terminaalia. Mikä siinä mennään harrastamaan tänne hitmarkkien saamista ja ohjaampumista. Ei vaan vitsi vitsinä, mutta katsokaaspa, että tässä mallia. En ymmärrä miksei tässä tullut lukemaan, että multikilli, koska niiden nopeasti vetti 4 jää kuva, mutta ei se mitään. Siitä otetaan vielä vansa triple. Ja mitä, tuleeko vielä? Siinä skopetellaan, ammutaan sen läpi, koska siellä on joku jätkä, jolla on se pallit laskeutunut, mutta ei. Ja nyt mennään taas eteenpäin, miksi me taaksepäin mentäisikään numerolle 4. Siellä 4. Meitä löytyy, jolle Taurianen 1 ei pärjännyt, tehko FM. Joka kiraa, että voi perkele nyt ja kodinalaisen levy tonne sisään, mutta ei se mitään. Se ajattelee, että nyt mennään sitten ja heitetään saman tien klippejä, mikä niitä ei hennitä koskaan liikaa, mutta otetaan sitten vanhoista triple-mappia, ei ole mitään hajua. Ja jos mä oikein muistan, niin tuo sniper rifle on tuo M43, vittu minä tiiä, mutta otetaan sitä nouskopea vanhoista triple, mikä orgasmi. Ja mikä sen parempaa kuin nähdä tuo klippi vielä hidastettuna, niin kuin kaikki äänetkin kuuluu, ihan kuin koreilta harrastaisivat seksiä. Ja vihdoinkin me saavutaan tähän himottuun kuumaan kolmen kärkeen, johon kuuluu kolmantena oleva Odomen. Ja mustapunaisen täplikkään kamon kanssa menee sinne Domen alkuspaminelle ja heittää sinne 2 heduan ja viimeisen hedun vielä kaiken kukkuraksi nouskopella. Ja katsokaa tätä, mennään nisekaisen klipistä, että aletaan heilua ja puukottaa ilmaa, mutta ei se mitään, mennään siellä 2, josta meiltä löytyy henkilö, joka ei parempaa klippiä ansainnut kuin 2 arvoisa, mutta ei se mitään, meillä on siellä 2 luiki. Pelin MV3 mappina villake ja asennoparret 50 kaliberia, laitetaan 2 vai pohjaa, eli tatti pohjaa, siitä mennään juosta, antetaan mennä vaan. Paria jää sinne kaatukin omiin jalkoihin, sitä otetaan vielä 4 vai 5. Mitä helvettiä mä pysyn enää laskuissa, oliko siinä 7 vai 8 ajaa, mutta aivan mahtava paretti fiili, kyllähän tällä 2 ansaitsee, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Ja siihen loppui tuo videokuva tosta klipistä, koska pausenappula jätettiin taas pohjaa, mutta sitten mennään siellä 1, josta meitä löytyy henkilö, jolle kelpaa vain 1. Ja tämän henkilön nimi on Neutral, joka juoksee tuohon resistansen vaateliikkeeseen, koska tarvitsee uudet Dressmanin housut, kun piti mennä mälläämään housuun, niin tämän klipin jälkeen. Ja näin saatiin huimennettua tämäkin tasokas viikko loppuun. Ja nyt on katsojat se teidän vuoro, antakaa palautetta, likettäkää, kommentoikaa, subatkaa ja jatkakaa näiden tasokkaiden klippien lähettämistä Suomen communitylle. Se oli Antero Mertana, siis Lakko täällä ja meikä kiittää ja kuittaa, terve!